Terve! Henkka tässä taas etsimässä kultaa eteläsuomalaisesta maasta. Olisi tarkoitus vähän kasailla tuohon tuollaista rännisettiä ja tutkia taas sitä Soramontun materiaalia. Ja olenkin tuossa jo puuhastelemaan ja kattelin tätä mun ulkona käyttämää huuhtomopohjaa ja alustaränniä. Ja totesin, että eihän mä tällä pääse kovinkaan pitkälle, kun täällähän mulla on kaikenlaisia kiinnitysreikiä ja muita, jotka totta kai täällä sisätiloissa sitten on ongelma, kun niistä valuu vesi sitten mihin sattuu. Täytyy siis ottaa kokonaan uusi tämmönen boksipohjaksi. No niin, sitten tässähän meillä nyt on uusi boksi ja raapasin siihen tommosen aukon, että aines pääsee ulos rännin lopusta. Sitten duunataan siihen vähän uutta mattoa, leikataan siihen tällaista isoruutusta automattoa ja noin. Sen pitäisi olla aika lailla sopivan levyinen. Kokeillaan. No niin, katsotaas. Like a glove, kuten eräs lempinäyttelijöstäni osuvasti totesi joskus. Laitoin siihen tommosen pätkän, joka tulee tuolta sitten ulos vielä, niin saa täällä muuten pikkusen lyhyenlaiselle boksille lisää mahdollisuuksia napata tavaraa talteen jättäytyä. No, sitten mä duunasin tähän tosta reikanauhasta tollasen kiinnikkeen ja käytin samaa kiilapalaa, mitä mä tuolla ulkonakin käytin, ja sillä puristan nyt sitten nuo puun pätkät, jotka sitten puristaa noita mattoja tonne alaseen. Toiminee tässä nyt ihan asiallisesti. Mulla on sitten semmonen juttu kokeilussa, että kun mitä ylemmäs mennään, niin sen raskaampaan tätä vettä on aina nostaa ja paineet vähenee. Ja sillä ajatuksella mä tässä kokeilen tämmöistä juttua, että on se pilssipumppu tuolla saavissa ja mä pumppaan sieltä vettä tuohon vanhaan akvaariopumppuun, että mä saan vähän lisää vesitilavuutta tähän kuvioon. Sitten sen pumppu teoriassa ehkä auttaa tätä koko painetta siirtymään pikkusen vielä vähän enemmän kovemmalla voimalla tonne noin. Ja tähän testiin mulle tarkoitus nyt sitten kuitenkaan ihan semmoista varsinaista esipesua laittaa, mutta käytän kuitenkin tuommoista ritilää siinä apuna, että ei kaikki kivet lähde tonne pyörimään sekaan. Kokeillaan nyt sitten ensiksi kuitenkin toi vesipuoli tässä, että tuleeko tästä sotku vai ei. Otetaan ensin virta päälle tuohon akvaariopumppuun. Ja sitten laitetaan virta tuohon varsinaiseen pääpumppuun. Se täyttää nyt ensin tuon akvaariopumpun säiliön, ja kun se pääsee ylös asti, sen teoriassa pitäisi alkaa pumppaamaan läpi. Se pumppaa läpi ja tuolla vuotaa noin peevelisti. Pannaanpas poikki tämä homma. Täytyypä kiinnittää paremmin tää akvaariopumpun kansi. Otetaanpas uusi yritys. Nyt siinä on oikeat kiinnikkeet ja niin edelleen. Jospa se vesi siellä pysyisi nyt sisällä. Tarkoituksenmukaisesti pumpataan akvaariopumppu päälle. Pääpumppu päälle. Tuo täyttyy nyt. Se ei vuoda. Vettä tulee hyvin. Ja vettä voisi tuo rännissä olla vähän enemmänkin, mutta mä luulen, että tällä pärjätään. Akvaariopumpun käytössähän mulla on lisäideana se, että saa pikkusen suodatettua tätä vettä vielä just tonne ränniin mennessä. Mutta tää näyttää hyvältä. Alright. Tässä meillä on nyt sitten yhdistetty vesisuutin, esipesu, roiskesuoja, naattori. Ja tarkkasilmäisemmät saattaisivat huomatakin, että aika paljon tässä on
ilmastointiteippiä käytetty. Sehän on erittäin hyvä raaka-aine silloin, kun pitää tehdä prototyyppiä tai loppuu vähän maltti kesken ja pitää saada vain jotain valmiiksi. Katsotaan, miten se toimii. Muutoin ihan kohtuullinen viritelmä, mutta toi vesimäärä ei kyllä nyt sitten taas riitä alkuunkaan tässä hommassa. Vaikka mä tuohon koitin tehdä noita reikiäkin jo lisää. Kaikki nyt johtuu ihan vaan siitä pienestä lisäkorkeudesta, mikä tuossa kaaressa nyt tulee. Täytyypä jatkaa virittelyä. Joo. Kyllä tässä nyt paineongelmaa on. Mutta kokeillaan nyt kuitenkin vähän. Siellä on kuitenkin aina toi ämpäri alla. Et jos tuntuu, että nää ei kyllä nyt tullut huuhdatuksi järkevästi, niin tuo alkupäässä ränni ja toi virtaus näyttää ihan hyvältä. Niin testataan nyt vähän, opitaan sitten tästä taas uutta. Ei tämä nyt ihan mahdottomalta näytä toi, mitä tuolla tapahtuu. Ja tonne me nyt ollaan niin laitettu tätä ainetta. Se sieltä huuhtoutuu, kun sitä vähän sörnäillään. Tuolla tapahtuu ihan fiksun näköistä rännielämää. Täällä on vähän ahtamaan näköistä rännielämää, mutta ei nyt ihan mahdotonta. Nytkin käytössä on aika semmoista, että saattaisi niihin kyllä raskaat jäädä vielä pyörimään. Katsotaanpas näkyykö täällä yhtään mitään. Ei näin niin kuin äkkiseltään mitään erikoisempaa. Eipä sitten muuta, puretaan matot ja aletaan pesemään niitä. Sittenhän meillä on aika katsoa, minkälainen rikastekasa täältä tuli sitten. Siinä oli siis sellainen vajaa ämpärillinen aineesta, mikä tästä ajettiin näytteestä D. Ihan mukavan vähän oikeastaan. Eli ei mene vaskaamisessa välttämättä kovin kauaa. Ei ainakaan toistaiseksi näy mitään erikoista. Tässäkin on muutama hengetön kullan hiukkanen, mutta ei paljon, mutta on ihan niin kuin selvästi tunnistettavissa.